Elikkä tässä olisi sitten kaali, 2 pakettia sikanautaa ja sitten tietenkin kotimaista ja kaijanepippuihin jauhettua jauhelihamauste, porkkanaa, chiliä, valkosipulia ja sitten totta kai tavallista sipulia ja Knorrin lihaliemikuutioita tarvitaan tähän näin ja sitten tummaa siirappia ja totta kai vähän jojo-suolaa jodioitua suolaa. Lähetään sitten ensimmäitteeksi nyt sitten niinku paistelee. Pannu alkaa olla kuuma. Sitten pistetään ensimmäitteeksi vähän öljyä. Tämähän on hyvä sitten toi vähän lisätä, kun rasvaa, niin lihoista sitten lähtee vielä tuo oma rasva tuohon noin. Missä mun kaikki puukot on? Ei voi mitään. Mennään tämmöisellä vähän heikommalla puukolla. Tiskikone kesken vielä tossa, niin kaikki puukot vissiin sit siellä. Ois parempikin puukko tähän hommaan. Noin, mulla on nyt samaan aikaan toi kamera latautumassa tossa. Onneksi tän pystyy nyt tolleenkin. Huomasin, että akku oli lopussa, niin pystyy näin sitten hoitaan. Ei lopu sit kesken kaiken akku. Joo. Tuliks mulla vähän täyteä tää? Ainakin riittää syömistä. Noin. Sitten annetaan tänny jonkun aikaa sit tässä olla ja tolleen, niin tähän tulee sit vielä noin tietty noin porkkanatkin, niin nyt pistettiin vähän isompaa kattilaa. Vähän hämmennystä ja chili ja valkosipuli. Sipuli. Salotti sipuli.
Tähän voisi ehkä vähän vielä leikata tuota kaalia lisää. Sitten tumma sihrätti. Siitä se saa vähän tota siirhapista vähän makeutta kanssa tohon soppaan. Niin. Pistettiin vähän lisää nyt tota kaalia. Niin. Ehkä me voitais lyödä se tavallaan kokonaankin tonne, ei silloin niinku väliin. Nyt kun on enemmän tilaa, niin heitetään koko hela kaali. Noin. Sitten annetaan tän vaan tässä olla jonkun aikaa. Tunti. Tunti nyt ainakin välillä sekoittaa. Niin. Kansi. Siinä. Antaa se siellä muhia. Palataan kohta takaisin. Nyt kiehuu. Kiehuu meidän kaalisoppa. Kyllä lähtee hyvä tuoksu. Vähän aikaa annetaan olla vielä ja pistetään kantta päälle ja kolmoselle levyjä. Annetaan hetki olla vielä sitten syömään. Tää on nyt joku tunnin tossa hautunut, niin annetaan vielä ainakin puoli tuntia olla. Dodi, nyt tää on ollut sitten, mitäs mä sanoisin? Oisko tää nyt ollut puolitoista tuntia? Puolitoista tuntia about nyt tässä kiehumassa ja mitä kauemmin tää antaa olla, sen parempi tässä tulee. Ajattelin puoli tuntia ainakin vielä, että se kaksi tuntia tässä muhii. Kyllä tää nyt, kun sekoittaakin, niin vähän tuntuu jo pehmeämmältä. Annetaan olla ihan rauhassa. Koht päästään herkuttelemaan. Nam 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 nam. Ui. Ei jaksais yhtään enää odotella. Oi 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 oi. Kyllä toi tuoksu kun tulee tuolta, niin oi ei. Lisäsin tossa vähän tota siirappiakin tonne kesken tota puhimisen tuolla noin ja vähän kaijanepippuriin lisäsin vähän ja maistoin tossa välissä, niin tarvii vähän lisää. Toi oi oi oi. Kohta pääsee herkuttelee. Vesi valuu jo.
suupielistä kohta tässä. Oi, oi. Noi, nyt on sopat valmiita ja vielä se tuolla muhii, mutta seuraava sitten satsi onkin sitten hyvä. Mä katson tuota Lukon peliä, pistä tässä vähän pienemmälle hetkeksi, kun syödään. Niin. Joo, tosiaan tässä näin nyt valmiina. Herkullinen tuoksu. Oi, oi. On kyllä. On kyllä hyvä, mutta kyllä olisi saanut vielä olla vähän aikaa, mutta niin kova nälkä, että kannattaa ehdottomasti testata. On kyllä todella hyvä. Eikä ole tulinenkaan. Hyvä maku. On tää nyt vähän sille. Kun itse syö aika paljon noita tulisia ruokia, niin ei silleen huomaa. Ei silleen huomaa itse tuota tulisuutta, mutta kyllä on. Pohjakanatkin olisi saanut vähän aikaa kypsyä vielä, mutta ihan kypsiä. Pehmeitä on. Kaksi tuntiahan se vähintään pitäisi antaa siellä muhii kannealla, niin siitä tulee hyvä. Mutta joo, onnistunut oli meidän kaalisoppa. Kyllä. Mutta ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.